Ei, kun siis nyt mä oon päässyt tän, niin katsotaanpas, onko tässä nyt joku läppä juttu. Et mä menin nyt hakemaan sitä ES:ää tänne, että saaks mä nyt sitä ES:n tölkin tuolta E-Viljonnelta vai en. Katsotaanpas, en mä muista tätä oikein. Et onks tää samalla kuin PSX:llä. Siinä kolikoita, että vois ostaa ES, mutta tarvitsen eliksiirin. Mä tarvitsen eliksiirin. Ai se joi vissiin itse sen eliksiirin näköjään. Eli maailma tuhoutu näköjään. Se olisi pitänyt olla tässä Clarkille. Ihan turhapäivänä toi niinku valinta tossa, kun se on niinku game overossa valitsettu, eli minkä takia sit siinä pitää valita mitä. Just joo. Okei. Okay. No treasure for me. No se on siellä Clarkille CS. Se on ainakin ES-väri, niin toi pyöräkki, kato. Se on semmonen ES-pyörä siellä. Tai jatkoa siitä episode 0:sta, siis tää episode 0.1. Noni, kato. Tölkillinen siitä. Kato, se on toi taas tossa Elixir of Life, kato tämmönen punavalkoinen teksti, eli se on sitä Elixir 3.5. Noni, nyt se pitää käydä viemä sille. Niinku Clarkille. No niin, eli ES:ää mä metsästän. Tähän on löytää tölkin. Eli nyt tää Reiman pelaa korista itsellään tässä. Eli mä pääsin pois sieltä Eviljonne kentästä. Et nyt me pitää täs mennä taas sinne Clarkin luokse viemään se potion. Eli eliksiri. Katsotaan sitten uudestaan. No niin, eli tuolla alakerrassa varmaan on se Clarkki, että sen huomasin, että nyt tuolla alaoikealla on tommonen kallomehu, eli eliksir, eli se näkyy tosta, joo, nyt mennään sinne, niin, ja katsotaan, että mitä se Clarkki nyt sanoo, kun se oli siellä viimeksi tainutettuna täällä, että se tarvii debuffi eliksiri. Nyt te ES:ää, kato, valkopunasta. Kunnon ryppysit, koko tölkki kerrallaan. No niin. Heti parempi meininki. Pärisee. Tosi paljon pärisee, se sana. Et nyt se kato sai voimatkin. Jes, todellakin. Kato ES:n pärinät. No niin. Nyt on meininki kohdallaan. Eiks niin?